Mä oon siis todella huono valehtelemaan. Ja mikä sen siis meni? Se meni lumpio. Auto on ajanut päältäni liikenteessä. No itse asiassa lyhin on varmaan joku päivä, mitä mä en laskenut edes mukaan näihin. Erittäin hyvää päivää ihmistä. Tervetuloa katsomaan uutta Factory-videoa. Ja tänään me pelataan sellaista peliä kuin 1 totuus ja 2 valhetta. Ja tänään videolla mukana Riku sekä Joni että minä. Onko peli teille itsestään tuttu? Että mitenkä säännöt menee? Mä tiedän suunnilleen, mutta Jotenkin suunnilleen kanssa. mä oon siis todella huono valehtelemaan. Siis Joo, sama. Mä rupean ilmeilemään ja hymyilemään, mutta toisaalta mä myös hymyilen ja ilmeilen, vaikka mä puhun tottakin, että se saattaa pikkuinen tässä, mutta mä huomaan itse, että niin vaimo multa jotain vähän kyselee jotain. No, nyt sun pitää, kun sä puhut totta, niin pitää ilmeillä ja Niin höpötellä samalla lailla. Niin silloin on vaikeampi kertoa, että mikä on totta ja mikä ei. Pelisäännöt on yksinkertaiset. Jokainen meistä on ottanut 1 totuuden ja 2 valhetta. Ja kun me kerrotaan näistä tai nämä väittämät toisillemme, niin ne 2 muuta pelaajaa yrittää sitten näistä väittämistä päätellä, mikä on se totuus ja mikä on valheet. Ja pisteitä kertyy sen mukaan, että jos totuus tulee ilmi, niin arvaaja saa 1 pisteen. Ja jos väittämän antaja pystyy kumpaakin huijaamaan, eli kumpikin vastaa väärin, niin väittämän antaja saa 2 pistettä. Mutta sitten mennään. Aloitanko mä? Aloita sä. Aloita sä, joo. Ensimmäinen väittämä. Polvileikkaukseni meni pieleen, jonka takia polveni piti rakentaa lähes kokonaan uudelleen, ja tästä syystä polvessani on tälläkin hetkellä iso arpi, ja sen voi näyttää jopa todistusaineistona. Väittämä 2. Oksensin taksin etupenkiltä ovesta pihalle verta. Ja väittämä numero 3. Minua on ammuttu puhallusputkella takapuoleen, ja osuma ei tullutkaan pakaraan niin kuin piti, vaan se meni pakaroiden väliin ja upposi sinne itteensä. Tää on kuvattu videolle. Milloin milloin sulla on polvi mennyt? Siitä on aikaa. Mä olin todella nuori, kun mun polvi meni. Mut olisiko mä ollut 12, 11-12, niin kuin tosi nuorena. Ja mikä sen siis meni? Se meni lumpio. Mut missä se meni? Ei kun nimissä jo. Liikaskassa. Missä meni? Niin. Pulkkamäessä. Ulkomaissa. Okei. Vähän meni kyllä nyt, huomasin muutama semmoinen puoli sekuntia meni Vähän. tarinan kehittämistä. Okei. Joo. Mielenkiintoista. Sitten se, mikä se toinen muuten oli? Toinen väittämä oli, että oksensin taksin niin etupenkiltä se oli se. verta ulos. Okei. Oliko yöllä vai päivällä vai oliko Se oli maistissa? alkuillasta. Ja Okei. no, alkuillasta. Okei, alkuillasta. Oliko sä juovuksissa vai menossa sairaalaan vai mitä oli tapahtumassa? Siis mä joudun lähteen tästä syystä sairaalaan, mutta alkuperäinen suunnitelma ei ollut mennä sairaalaan ja olin ottanut 1 lonkeron. Minkä väristä se oli se oksennus? Niin. Verta. Ihan Punaista. verta, ihan Semmoista hyytynyttä verta enemmän, semmoista niin kuin tummanpunasta. Semmoista hyytelöä. Okei. Sitten 3. oli se... Tikka kiveksi. Niin. Puhallusputkella Puhallusputkella. ei mennyt kiveksi. Meni siihen pakaroiden meni väliin. tonne takalistoon. Ai niin mä ajattelin, että kiveksessä. Ei. Nyt kun mä mietin, niin mä olisin ehkä ottanut silti sen sinne. En kiveksi välttämättä ensimmäisenä. Nyt joo, ei ollut kiveksi, vaan oli pakaroiden väliin melko syvälle. Ja mikä se oli? Puhallusputki. Puolustusputkella. Kuka sen ampui? Mun yksi parhaista kavereista. Miksi se ampui? Oltiin nuoria ja tyhmiä. Nuoria tyhjiä. Kuvattiin kaikennäköisiä hauskoja videoita. Okei. Mikäs ajankohta oli? Siitä on kanssa aikaa. Mä oon ollut about 13-vuotias. Et meistä ensimmäisellä oli silloin jo mopokortti mun muistaakseni. Mä tiedän ehkä tämän. Okei. Aika paha. Paha on kyllä. 1 totta, niin... No. Ja saa kysellä. Niin. Joni ei saa kysyä, se kysyy liian vaikeita. Jonilta tuli hyviä kysymyksiä jo. Kyllä mun mielestä ainakin se... Mut sä et klonkkaa mitenkään, kun se sun polvi on mennyt silleen. Niin... Ei, se on palautunut todella hyvin. Ja kun se on nuorena tehty, niin siihen tuli hyvä. Mutta jos ne on tehty
silleen 12-vuotiaan mekanismilla, niin onko sun polvi niin 12-vuotiaan polvi tällä hetkellä vai? Melko lailla sen takia se on niin hyvä. Ei sitä ole titania tai muuta ei ole tehty. Joo. Se jouduttiin vähän niin kuin rikkoin rakentaa uudelleen. Toi B kuulostaa ainakin aika tutulta, kun on kuullut myös sama tyylisen tarinan. Että... No toi polvihomma kyllä kans, että noin nuorena ja sitten justiin vetreen näköinen on Viaki, niin Vaikka mä kumpaakaan oo, en nuori eikä vetreen. Se on hyvä sulle Miksi ulospäin. sulla tuli mahasta verta? Tai suusta? Suusta. Niin. Siis se tuli jo mahasta ihan sen takia, että mä nielin sitä verta. Mulla aukesi siis leikkaushaava. Aa. Kurkku tai osa kurkusta leikattiin. Niin. Ai no vitsi, tää tekee vaikeammaksi, kun mun ymmärtääkseni jos patsasta oksennetaan niin verta, niin se on enemmän semmoista kahvinpurumaista. Se on todella tummaa ja semmoista ryynimäistä, mutta jos se ei olekaan sieltä vatsasta tullut, vaan se on mennyt ekana siihen, niin sitten se... paha on kyllä. Mikä sulla leikattiin kurkussa? Kitarisat ja nielurisat ja samalla multa poistettiin semmonen golfpallon kokoinen helvetin joku mätäpaisepatti olikaan. Pusutaudin tai tämmösen vastaavan jälkitunnelmia. Mitä sille sitten tehtiin, jos menet sairaalaan sen kanssa? Nyt menee teostomaksut. Nyt menee teostomaksut. Mikä se kysymys oli? Mitä ne siellä sairaalassa tekee sille, kun menit sinne sairaalaan? Niin siis sen verenvuodon jälkeen vai niin kuin se leikkaustilanne? Sen jälkeen? Siis se poltettiin kiinni. Joo. Mä muistan edelleen sen lähes pekonimaisen tuoksun, mikä sitä tuli. Eikö ihmisen liha maistu kuulemma kannalta? Mä en tiedä, mä en oo ihmistä syönyt. Joo. Aika paha. Mitäs te veikkaatte? Haluatko veikata ekana, niin mä en paljasta mun veikkauksia sulle. Niin Niitä se peesailee. No se jäi vähän piippuun kyllä, että miten se jutun kanssa. Ja sitten B kuulosti aika sillä, että mitä mä oon kuullut muiden storeista kanssa, mitä on tapahtunut, niin vähän saman tyylinen. Niin kyllä mä sanon, että se eikö niin se oli se yksi totta ja Yksi totta ja kaksi tarua. mä heitän villin veikkauksen, että se on totta. mä sanoisin, että se on valetta, koska mun mielestä sä oot puhunut niin monta kertaa, että sä oot 10 vuotta tehnyt videoita. Niin mä uskon, että jos sä olisit silloin tehnyt videoita, niin sä olisit jatkanut sitä silloin tekemistä. No siitä asti on jatkunut tekeminen. Niitä ei ole vaan julkaistu. Mutta mä luulen, että se on Mutta siitä on yli 20 vuotta aikaa. Niin. Mutta mä luulen, että se on huijausta. Sitten mä veikkaan, että se B:kin on. En mä tiedä minkä takia, mutta jotenkin mä ajattelin, että se on totta se... Ei kun hetkinen, odotan. A oli polvi. A oli polvi. Mä uskon, että se on totta. Ja polvitapaturma on totta. Joo. Ei, ennen kuin mä paljastan mitään, niin mähän voi siis ihan vilauttaa. Että kun mulla on tommonen pieni tossa tommonen, niin mä voin kertoa, että teistä ei saanut kumpikaan pistettä. Okei. Mikäs? Eli se B on se... oli totta. A. Niin se oli se B, verioksennus. Joo. Kyllä. Okei. Eli olen taksin etupenkiltä oksentanut pihalle verta. Ja tää on tosiaan, kaikki mitä mä sanoin on täysin totta. Me oltiin mun sen aikaisen tyttöystäväni siskolla istumassa iltaa. Syötiin vähän tulista chilikeittoa tai chilikanakeittoa ja siinä piti muutama lonkero ottaa. Yhden lonkeron sain otettua ja sit rupesikin tulee vähän verenmaku suuhun ja kävin lavuaariin sylkäseen ja ihan pelkkää verta. Siellä kohtaa soitettiin taksi, että nyt pitäisi mennä. Vähän ennen akutan ovia, niin sanoin taksikuskille, pysähdy. Joo. No mä ajattelin jo B ja C väliltä, että se justiin B justiin sun tarinassa kertoi vähän saman tyylistä kuin justiin mitä mä oon kuullut, niin sitten mä ajattelin, että olisiko sitten C, kun se jäi vähän Joo. asia vähän kesken. Olisiko se ollut sitten totta? Joo. Se on siinä mielessä totta, että se on myös tapahtunut, mutta se ammuttiin mun kaveri perseensä se nuoli. Ja siitä on kuvattu video. Ja myös toi A, niin tää on tullut pulkkataan tapahtumassa, mutta mä hyppäsin pulkalla kiveen ja tää aukesi. Näin toi polvi. Mutta mitään sieltä ei hajonnut. Okei. Eli se on edelleen 32-vuotias polvi. No niin. Eli mä sain 2 pistettä. Joo, 2 pistettä. Meillä Come. meni vähän vihkoa. Sitten vaan. Sittenkö lähtee? Sitten lähtee. Ensimmäinen.
Auto on ajanut päältäni liikenteessä. Toinen olen juossut 3500 Cooperin testissä. Ja sitten viimeinen on Dudsonien kanssa leikkinyt ihmistikkataulua yökerhossa. Okei. Mä luulen, että mulla oli hankalat. Oli sulla kyllä hankalat kanssa. Ja hyvät oli kyllä. Joo. Kerros vähän, missä tilanteessa auto ajoi sun yli? Mä olin joku 7-vuotias vai 6 Mänttä-Vilppulassa ja sitten serkkujen kanssa mentiin tien yli ja sitten ihan suojatiellä ja sitten katoin kun joku tulee pyörällä, että hei varo, että auto tulee. Sitten käännyin. Sitten oli vaan ihan pelkkää mustaa. Sitten mitä mä oon kuullut justiin vanhemmilta näin, että ajo päältä. Okei. Ja talviaika, että oli semmonen onni, että mä justiin oli liukas suojatien, niin sillä horjahdin, ettei käynyt niin pahasti, että olisi mennyt. Okei. Missä sä juoksit sen Cooperin? Virroilla. Oliko se siis minkä ikäinen? Mä olin 15. Okei. Mä oon lähtöisin Virroilta, niin siellä mä oon vetänyt Cooperin testin. Joo. Okei. Pulssi! Joo. Sitten Dudsonin kanssa vähän ihmistikkataulua. Joo, ihmistikkataulua. Missä yökerhossa? Tampereella oli semmonen kuin Fat Lady silloin ennen vanhaa. Joo, mä muistan. Mä oon Joo, siellä ollut Hämeenkadulla. Siellä ne oli vippitiloissa ja siellä oliko ennen vanha oli se Posse-ohjelma, niin niitten joku konkkaronkka siellä ja vippipuolia kaverin kanssa oltiin ja sitten nähtiin ja sitten sanoin, että tulkaa vielä tonne meidän vippitiloihin, oli semmoset Lawsonit oli ennen vanhaa siellä ylhäällä, semmoset karaoke-vippihuoneet. Niin. Siellä ne sitten alkoi hulluttelee ja sitten Jarppi sanoi, että no hänellä on tikkoja kädessä, että ala siitä vetäsee. Oliko ne, siis sä heitit tikkoja? Joo. Oliko ne ihan tavallisia tikkoja? Muistaakseni on sitä aikaa, mä olin 18-19 kohdalla. Mutta ei ollut siis mitenkään, ei yhtään niin normaalisti poikkeavia tikot. Ei ollut. Mä oon vielä pikkumaistissa siinä, niin ei paljon kerry kyllä katsoa, että oliko kunnon tikkuja vai pienempiä. No, toi Fat Lady kyllä, se antaa aika paljon uskottavuutta tuolla tarinalla, koska mä muistan kyseisen paarin. Mä oon siellä ollut todella monena sikatiistaina. Mä oon varmaan kerran ollut sikatiistaina. Mä oon ollut monta kertaa. 18-20 ikäisenä niin ei montaa tiistaita ollut, että ei olisi tullut käytyä. Joo. Kysymyksiä vaan vielä. Mitä sitten tapahtui? Se auto törmäsi suhun, niin sä lähit siitä sairaalaan. Siitä sairaalaan niin kuulemma Tampereen kautta ja sitten viimetteeksi sitten Mänttän sairaalaan, kun se oli ennen vanha, miten silloin kun mä olin junnu, niin Mänttän sairaala oli aika iso paikka, niin siirrettiin sitten Tampereella Taussista sitten Mänttän sairaalaan. Mutta ei paljon kolhuja tullut, että ei mitään aivotärähdystä, että ihan vaan kunnon mustelmilla. Oliko se ihan selvinpäin se kuski? En tiedä yhtään. Siitä en tiedä historiasta. Mulla on melko lailla arvaus itsellä tiedossa. Tai, no arvaus. No, mulla on vähän, siis mä vähän, mulla kaikki vähän pulssit. Nää oli siis todella vaikeet. Okei. Kun mä ajattelin, että se on helppo. Niin. Mutta jos on... 2 valhetta, 1 totuus. No joo, kyllä mäkin ehkä arvaan totuuden. Messää tällä kertaa eka, niin sä et pääse vuosittain Perustelenko mä? Saa perustella, jos haluaa. Saa perustella. Kun mä ajattelin se tikkahomma, mulla on semmoinen joku mielikuva, mä en tiedä, voi olla, että mä ihan väärin muistan, mutta joku Jarppi tai kusko on sanonut, että ne on joskus niin kuin vähän lyhennetty niitä teriä niistä tikoista. Okay. Että ne ei ole ihan mutta sitten mä jos juovuksissa katsonut tai niin en varmaan tiedä mitä kuinka paljon oikeasti on, niin varmaan niin kuitenkin suht pitkiä on. Mä ajattelin, se on kusetusta. Sitten toi 3,5 tonnia Cooperi, se on kyllä niin kova tulos, että 15-vuotiaana niin ei. Mä sanon, että A on totta. Siellä mun vähän mietittiin se A, että vitsi, että jos se olisi ollut juovuksessa, niin kyllä varmaan olisi niin vanhemmat sille joskus vanhemmittain kertonut, että joku juoppokuska jo päälle, mutta sitten kun sanotaan, että sä et tiedä, niin se vähän mua jäi silleen, mutta
Sitten taas toisaalta tässä on ollut selvinpäin, niin ei sitä varmaan kukaan puhunutkaan mitään sitä aiheesta. Jep. Oh. Joo, ei Tomma sanoo, että vaikka säkin helvetin urheilullinen, mutta sä pelaat lätkää ja kaikkea. Et sä kyllä 15-vuotiaana 3,5 tonnia juossut. Mä taidan ehkä yhden ihmisen tietää, kuka on juossut 3,5. 2 itse asiassa. Mutta kyllä mä sanon, että toi, että Posse ja Dudsonin porukka on ollut Tampereella Fat Ladyssä, niin se on kyllä niin vahvaa paskapuhetta, että kyllä se A pitää paikkaansa. Joo, A pitää paikkaansa ja teillä meni oikein. Ja osittain oli sillä, että aloitetaan vaikka niin se Cooperi. No joo, se mä heitin ihan lonkalta äkkiä, että Virrolla juossu ja 15-vuotiaana olisi pitänyt sanoa, että armeijassa mä juoksin 2900 Se on ollut uskottavaa. Cooperin. Niin, olisi pitänyt armeija ottaa siihen mukaan ja sanoa Armeija se. vaikka 3200kin olisi mennyt vielä läpi. Niin. Sitten se osittain, mutta ei oltu tikkataululla, mutta on ollut Dudsonitten kanssa vippipöydässä. Okei. Joo, se on muuten totta, mutta ei olla mitään tikkaa vedetty. Joo. Niin mä haistelen, että ensinnäkin, no ihan vitun pieni todennäköisyys, että Dudsonin porukka on Fat Ladyssä Tampereella. Joo, se oli kyllä yllätys jo, oli silloin. Se oli varmaan joku viikonloppu kaverin kanssa oltiin. Siis aika on paljon jo, 18-19-vuotias oli ja Dudsonit oli siellä ja sitten mä en tiedä miksi oli toi Janne Kataja oli ja sitten ne puhui, että joo, että Possen en tiedä yhtään joo, muista ainakaan, niin ne puhui, että joo, Possen kuvaukset oli Tampereella. Joo. Joo, molemmilla oikein, voi vitsi. Yksi. Hyvä. 1-1-2. Meillä ykköset. Joo, Ei kun sulla on 3 pistettä. joo 3 Mulla on pistettä, 3. joo. Ensimmäinen on se, että mä oon ollut yli 25 eri palkkatyössä. B on se, että mä oon asunut pari vuotta Italiassa. Ja C on se, että mä oon elänyt hetken aikaa soittamaan nokkahuilua. Okei, vittu sä et ota kyllä yhtään mitään tossa. Mä otan heti kopin tuosta nokkahuilua. Joo. Pari vuotta elättänyt itse. Ei pari vuotta, kun mä en antanut mitään aikamäärättä. Okei. Okei. Jotenkin mä oon tullut pari. Ei vittu, mä jäin kissiin Italiassa asuit pari vuotta. Niin, pari vuotta joo. Voitko sä avata? Joo, mulla oli semmoinen idea, että mä osaan siis soittaa yhden biisin nokkahuilulla. Tai en osaa siis soittaa sitäkään, mutta Bohemian Rhapsody. Okei. Mä aikoinaan näin sen elokuvan, mä innostuin sitä ihan todella paljon. Sitten mä sain semmoisen idean, että mä haluan opetella soittamaan, mutta en mä koskaan siis soittaa todella vaikea biisi. Ja sitten mulla tuli semmoinen jossain vaiheessa idea, että se olisi kiva, kun voisi testata silleen, että kuinka pitkään pystyisi ulkomailla olemaan soittaa nokkahuilua. Että saisi niinku ruuat ja asunnot hommattu, tai niinku Airbnb ja ruuat hommattu, että kuinka pitkään pystyy niinku olemaan silleen. Niin. Okei. Okei. Ja hetken aikaa onnistut. Joo, alle 2 viikkoa, mutta Niin. kumminkin. Joo. No, yli viikko. Niin. Miksi Italia? Mä oon pienenä muuttanut isän perässä, tai niinku perheen kanssa muuttanut isän työn perässä. Muutin pienää isän perässä. Isällä jätä! Maitokauppamatkalla ja matkalla. Nopea tupakinhakureissu. Joo. Mitä työtä sun isä teki? Se oli tämmössä niinku tehtaan edustajana. Okei. Tai se oli Suomessa, mutta sitten niinku, mä olin eka tokaluokan niinku kävin siellä, niin Ei kiinnittänyt huomioon, että mitä tapahtuu. Niin. eikö, siis se oli jotain sellaista tehtaan edustushommaa se oli. Joo. Mikä se eka oli? Mikä se oli? Yli 25 työpaikkaa. Niin, yli 25 työpaikkaa. Mikä oli sun ensimmäinen palkkatyö? Ensimmäinen palkkatyö mä olin Elkotekillä, eli semmonen rakentaa niitä jotain hissiosia, niin Joo. semmoisia elektroniikkahommia tein siellä. Okei, no mikä oli 17? Ei mitään. Niin aikamäärä on nyt... Ja nämä ei ole siis semmoisia, että mä olisin ollut jossain vuokravälitysfirmassa tehnyt moneen paikkaan, vaan kaikki on niin ollut ihan vaan Suoria duuneja. Suoria. Joo. Niin aikamäärä oli ihan jo koko elämässä aika tähän Joo. asti. Niin. Mikä on sun lyhin aikaisin ja pisin aikaisin pesti? pisin aikaisin on varmaan kuin 5, 6, 7 vuotta. Se oli semmoinen firma, missä mä olin mä siis olin Mä en tiedä, jos rupesin nauraa, mutta joo. Mä olin siellä niinku useammassa eri, ja sitten mä tein osittain niinku yrittäjänä siinä, mä tein sen loppuvaiheessa. Ja lyhin on varmaan, no itse asiassa lyhin on varmaan joku päivä, mitä mä en laskenut edes mukaan näihin. Mutta siis semmonen niinku, missä mä oon oikeasti kerennyt niinku Palkan saamaan. palkan näkemään, niin varmaan ollut joku alle viikon työ. Joo. Okei.
joku tämmönen kymppiläinen. Ei, kun siis kaikki on ollut ihan semmoiset, että ei ole mitään tällaisia. No itse asiassa se tehdashomma, niin siellä mä olin semmoisena jollain porkkanan rahalla. Mä olin myös siinä samassa firmassa niin kuin kesätöissäkin, että Niin, joo. mä lasken sen kumminkin, mutta kaikki on niin semmoisia ihan niin kuin aitoja töitä. Oikeita töitä. Oikein. Joo. Mulla on haisua. Mulla on kyllä aika paha. Sanotaan, että yhden bullshitin mä haistan niin vahvasti läpi, että ei mitään järkeä. Mä oon tosta nokkahuilujutusta nyt vielä kiinni. Se jäi taas vähän auki. Se jäi nyt vähän auki. Sen vajaan parin viikon aikana. Niin monta kertaa se joudut soittaa sen Bohemian Rhapsodyn. Mä vetelin silleen, sehän on pitkä biisi, se on varmaan, mutta sitten kun mulla on siis semmoinen, että kun mä soitan, niin sitten mä saatan jossain vaiheessa unohtaa, että missä vaiheessa mennään, niin sitten mä saatan niinku suoraan vaan niinku aloittaa silleen, ja sitten mä saatan jossain vaiheessa aloittaa niinku kesken biisin ja silleen, mutta kyllä mä siis puhutaan tunneista, kun päivässä soittelin, että Niin. mutta siis musta tuntuu, että se oli niinku helppo silleen, että kun varmaan ihmiset ajattelivat vähän niinku sympaattisena. Pakko tolle. Ja kyllä siis oli niinku paljon porukkaa kuvaili siellä puhelimilla, että oli niinku varmaan hauska näkyä. Kyllä mulla itselläkin sitä videoa. Mulla oli tarkoitus, että mä olisin tehnyt semmoisen niinku pidemmän videon. Mä silloin jo jonkin verran tein videoita, mutta sitten se jotenkin ei vaan tullut sellaista materiaalia, mitä mä olisin kehdannut ehkä laittaa. Niin osaat soittaa ihan alusta loppuun biisi. En osaa siis, osaan soittaa silleen, se koko biisi on varmaan kuin 7 minuuttia, mitähän se on, niin Riittää. sanoisin, että noin niinku, onko se kuullut sitä, mikä on se Titanic-biisi, kun se on Joo. vähän samaan tyyliin, mä osaan silleen 2-3 minuuttia soittaa. Joo. Niin se meidän Ja mä versio luulen, että siinä siitä. pitäisi ollakin varmaan joku alttonokkahuilu tai joku, että se ei varmaan ihan, mulla on siis on semmonen Yamahan ihan, mitä myydään, kun se oli mulla ideana, että mä en halunnut mitään semmoista hifistä, vaan mä oikeasti halusin, niin kuin, että tavallinen nokkahuilu, että se on Semmoinen niin, ala-asteen nokkahuilu. että sitten kun poika rupeaa opettelemaan soittamaan koulussa, niin mä voin vetästä sieltä. Niin. Pistetäänkö arvauksia tiskiin? Mulla on, Pistä vaan, mä yritän vielä miettiä Joo. samalla kun mulla on aika selkeä. Mä voin perustella myöhemmin, minkä takia mä en anna sulle sen enempää helpotusta asiasta. Nokkahuilujuttu on ihan bullshittia, ei kukaan vittu elätä itseänsä niinku Yamahan nokkahuilulla. 25 duunipaikkaa sanotaan aikuisiällä, ihan koska aikuisikä tämän takia, että monet teinit aloittaa jo myös työnteon. Ja mäkin lasken kesätyöt, mitkä on kestänyt kauemmin kuin viikon, niin lasken ihan työksi. Ja on merkitty CV:hen. Ihan legitti 25 duunipaikkaa, mutta miltä se niin näyttää, että haluuko niitä välttämättä kaikkia pistää CV:hen, niin siksi mä sanon, että että sä oot asunut Italiassa 2 vuotta, niin se on totta. Mä nyt perustelin kuitenkin. Joo, sulla oli hyvät perustelut kyllä, kun mäkin mietin kanssa samaa ton nokkahylu, että justiin toi sama, että joo, vähän ala-asteen nokkahylu ei vähän elättää, niin se on kyllä bullshittia. Ja sitten toi Italia kans kyllä vähän haiskahtaa, mutta onhan se mahdollinen. Ja sitten kyllä mäkin sanon sama kyllä, että justiin noi työpaikatkin 25. Jos on niitä turhia, niin mitä niitä ottaa sitten CV:hen. Mutta tässä kohtaa ei kyllä ollut puhe siitä, että onko ne siellä CV:ssä, mutta Niin, on ei ollut töissä. Joo, ei töissä, mutta kuitenkin niin. Koitin samalla asettaa pientä ansaa tässä. Joo, mutta pitäisikö mun sittenkin sanoa, että työpaikat niin 25 on totta. Joo, se oli totta. Yes. Okei. Se, ja ne oli siis, siinä on kesätöitä on varmaan 2 kappaletta, vaan loput on ihan niinku muita töitä, mutta No niin. mutta se oli, kato, mä olin joskus nuorempana tosi paljon kaikkea myyntihommia, ja sitten mentiin bileissä, aina tuolla firmassa on paremmat bileet, niin mennään sinne myyjäksi, ja Okei, oli semmoista joo. touhua. Joo, ei siis mä en ole Italiassa koskaan käynyt, ja mun mä kävin ekan kerran niin ulkomailla, niin mä olin varmaan 30. Olen mä siis jossain Ruotsissa käynyt ja tälleen, mutta Joo. Briteissä kauin paikka, niin siellä tuli käytyä joskus 30. Mä oon tosi vähän matkustanut, siksi mä ajattelin, että se on hauska. Ja sitten nokkahuilu on, se ei ole totta, mutta mä oon hommannut nokkahuilua jo noin, onko mä hommannut joku 8 vuotta sitten, mutta mä en vielä kerran opetella soittaa sitä. Mutta mulla on ideana, että mä haluaisin mennä kokeilemaan silleen, että mä menen johonkin niin vaikka Pariisin kadulle ja sitten soittelen. Ja sitten kun saa iskettyä sieltä joku 20 ruokaa ja muutama 10 asumiseen, niin ja sitten tehdään niin video siitä. Se on mulla niin ollut haaveena, mutta
Itse asiassa mä olisi kiva rupesin seikkailu vaan varmaan. harjoittelemaan soittamaan, mutta vaimo käski mun mennä talliin soittamaan. Mä eksän tallissa soittaa. Se on vaimosta jäänyt se projekti kiinni. Joo. Eli heti kun vaimo kestää sen, niin... Niin, sitten joo. Olisi kiva seikkailu kyllä, joo. Hei, ensimmäinen kierros pelattu. Pistetilanne on tällä hetkellä mulla 3 pistettä, Rikulla 1 piste ja Jonilla 2 pistettä. On mulla 2. Ei kun on 2. On. Joo. Sä sait multa kusetuksen. Ja mennään hei seuraavan kierroksen pariin. Ja aloitetaanko tällä kertaa Rikusta? Ai niin joo, mulla ei ollut enempää. Ai sulla ei ole Joo, enempää. mutta voitte te jatkaa, niin mä kuuntelen. Niin, kehitä, kato tässä matkalla sitten. Niin jo. Ottaako Joni sitten toisen kierroksen Toisen aloituksen? Mulla on Jotain. ensimmäinen tämmönen, että mä oon kuulunut semmoiseen Athletic Protest unkarilaiseen miesvoimistelijaryhmään. Mulla on 6 eri tutkintoa ja mä oon julkaissut kirjan. Nyt on kyllä taas niin absurdeja, paitsi toi kirja on... Siis ei toi kirjakaan, en mä sano, etteikö se olisi absurdi asia, mutta miten helppo periaatteessa kirja loppuviimein on julkaista. Työtä se vaatii paljon. Se on kyllä totta. Varsinkin se kirjan kirjoittaminen itsessään vaatii aika paljon. Mutta mä oon saanut siihen semmoisen kirjasäätiön tukea. Okei. Ja sitten iso projekti muutenkin. Minäs vuonna sä oot tulossa? Se on ollut 2021. Okei, minkä nimi? Matkat. Matkat. Ei hatkat. Mikä se toinen oli? Unkarilainen miesvoimistelijaryhmä ja sitten 6 eri tutkintoa. Niin Kuusi kuusi eri tutkintoa. Mitäs tutkintoja sulla on? Mulla on niinku sähköalan perustutkinto, sitten on puualan 3 tutkintoa, sitten on lähihoitajan tutkinto, sitten on turvallisuusalan tutkinto ja sitten on kondiittori. Miettikää nyt työpaikkoja, että kuinka paljon mä oon sitten ollut koulussakin. Niin, sekin vielä. Sitä mä rupesin niin tässä miettimään heti ensimmäisenä. Mutta Unkari Atleettiklubi tai joku vastaava se oli. Athletic Man. Niin, Atleetik. Ei kun Athletic Brothers, sorry. Tuo on niin Kuulostaa absurdi, joo että kyllä mitä niin, tuosta että- taas kysyä? Mikä ryhmä se on? Siis joo, tämmönen joku urheiluatleettiporukka, mutta mitä se tekee? Me tehtiin semmoisia atleettinäytöksiä. Okei. Unkarissa. Ei ihan Suomessa tehtiin. Ei meistä ollut kukaan unkarilainen, eikä se oli vaan Tämä semmoinen, nimi vaan. se oli sen nimi. Okei. Mitäs voimistelua teitte? Tehtiin semmoisia sellaisia erilaisia taidemuodostelmia. Joo, monta tutkintoa, niin ovat niitä jo lyhyitä tutkintoja ja nopeita. Ja se voi hyvinkin olla totta. Mä rupesin miettimään puualan 3 tutkintoa. Artesani kisällimestari. Mun eka on niinku huonekalupuuseppä, sitten on kisälliästimestari. Joo. Mistä se kirja kertoo? Se oli semmonen, se on vähän niinku, se ei ole elämäkerta, mutta se on semmonen hyvin väritetty ja hyvin dramatisoitu elämäkertatyyppinen. Se on aika niinku, Okei. mä aika kiireellä sen kirjoitin loppujen lopuksi. Joo. Vähän niin kuin itsestä semmoinen fanfiction. Niin, tai siis semmonen, että siellä on paljon semmoisia tosi juttuja, mutta sitten mä oon saattanut todella ylidramatisoida tai niinku, ihan niinku oikeita tilanteita. Esimerkiksi tällainen tilanne voisi olla siellä ja sitten mä dramatisoidun, että tuolla tapahtuu jotain. Mun veikkaus perustuu siihen, mitä me ollaan, tai mitä niin kuin nyt ollaan puhuttu ja mitä me ollaan vähän aiemmin puhuttu tuolla ensimmäisen vai toisen kerran, kun tavattiin. Niin mä sanoisin, että tutkinnot pitää paikkaansa. No kun mä mietin kanssa samaa, että on niitä justiin lyhyitä ja nopeita tutkintoja, niin kerkee käymään, niin mä kyllä sanon samaa. Ei, 4 tutkintoa mulla. Oi jaa. Enkä ole kirjoittanut kirjaa. Joo. Okei. Okei, eli sä oot kuulunut johonkin. Atleettiryhmään. Me siis järjestettiin leirejä maahanmuuttajille ja lapsille ja sit sieltä oli kehitettiin semmoinen ryhmä kuin Athletic Brothers, että mulla oli esimerkiksi semmoinen napapaita ja pulisongit maalattu ja viikset, ja sitten meillä oli semmoinen 2-tasoista sopperi ja siinä meitä oli välillä vähän vaihteli se porukka, mutta sitten
etumaiset meni tähän asentoon ja toiset hyppäsi niinku selän päälle siitä. Sitten oli joku Pisan kalteva torni tai Eiffel-torni, sitten tehtiin semmoinen pyramidi ja sitten ei se onnistunut ja se kaatui. Vähän semmoinen huumoriryhmä-tyyppinen oli, mutta se oli hauska. Ja sitä useampia siis kertoja esitettiin sitä. Okei. Joo, ihan hauska. No on kyllä. 2 pistettä. Tästä sä Mä taisin mennä johdolle. Niin, pääsit joo. Oi että. No, mä voin tuosta lueskella mun seuraavat väittämäni. Sami Hedberg ja Saija Tuupanen olivat juhlimassa meidän häitämme. Olin juossut vartijoiden ohitse festareilla vain saadakseni yhteiskuvan Matti Nykäsen kanssa. Ja olen ollut tanssimassa fellow-tubettaja Amskida Pamskin kanssa lavatansseissa. Nyt tuli pahaa, koska... Missä lavatanssit oli? Särkän lava. Niin sä tanssit sen kanssa? Joo. Siis milloin tää oli? Tästä on aikaa. Mä olin 16-vuotias. Mikä ikäinen se Amski oli? On mun ikäinen. Voit siitä laskea. Mikä festarit oli Matti Nykänen? Peurafestarit. Milloin se oli? Tästäkin nyt on aikaa. Se oli vielä hengissä silloin. Mä olin itse silloin 19. Ja mä oon nyt 32. Eli on tästä. Mitä ne järkkärit teki? Katso hetken aikaa, mitä tässä tapahtui ja sitten tuli perään. Ei saanut ennen Mattia kiinni. Siis sä nyt niinku festareiden ulkopuolella juoksit sisälle vai oliko niinku sisällä jostain sä? Oltiin niinku festareilta, että festarit oli niinku loppunut jo ja oltiin menossa pihalle ja päästiin porteista pihalle, niin siinä kohtaa uukkarit ja vartijoiden läpi sinne. Oli milloin teidän häät oli? Tänä vuonna tulee 2 vuotta. Miksi ne oli? Oliko se niinku palkattu sinne vai? Kutsuvieraina. Niin, onko se jotain sukua jommalle kummalle? Siis Saija Tuupanen on vaimoni hyvä ystävä. Ja olivat ihan kutsuvieraina, että eivät vetänyt mitään komiikkakeikkaa tai konserttia siellä. Ei tarvinnut maksaa. Ei tarvinnut maksaa. Okei. Olivat ihan vieraita muiden joukossa. Oliko niillä jotain erityisruokavalio? Ei. Ihan hauska. Ei ainakaan mitään ilmoitettua ollut. Että kaikki oli laktoostonta ja siellä gluteenittomille erikseen, kun siellä muutamia gluteenittomia ihmisiä. Niin. Joiko ne molemmat alkoholia? Ei. Ei kumpikaan? Saija otti muutaman viinilasen. Sami ei juonut mitään. Kyllä Sami yhden lasin joi kaudella. Kyllä sille maistuu kyllä. Että... Maistuu. Pitää sanoa, että ei juonut. Mikä tää... Antoiko se Matti Nykänen sitten ottaa kuvan? Joo. Oliko maistissa? Oliko se yksi ja maistis? Varmasti oli maistissa, joo. Ei huomattavasti ainakaan miten kauhean humalassa ollut, mutta varmasti oli jotain vähän ottanut. Ja ei ollut yksin, siinä oli hänen näitä bänditovereitaansa siinä ympärillä tai orkesteriporukkaa. Viimeinen oli, joo, niin sä tanssit. Sä voitti nyt ton lifestyle. Niin olikin. Pokaalin tuolta Tupekoista. Ei kun Tupea-Vartsesta. Eikö Vartsesta? Nyt on pahaa. Sulta loppu akku. Mä en oikeastaan tästä kiinni oikein mistään. Kuitenkin se... Kun ajoituskin menee nyt hyvin tässä, että justiin Mattikin Elias oli sinä vuonna. Ja... Mistä päin se Amski on kotosi? No siitä en ole varma. Mä en muista. Mistä päin tää siis tanssilla vaan mikä niinku... Siis se on tuossa Punkalaitumella. Tästä kun lähdetään Kylmäkoskelta, lähdettäisiin vähän niin kuin siis Huittista kohti Kylmäkoskelta. Niin Kylmäkosken ja Huittisen välissä on Punkalaidun. Niin... No ei se siellä ollut. Niin kuin mäkin veikkaan, että kun se on semmoinen muistikuva, että se olisi paljon Keski-Suomesta? Niin vai pohjoisemmasta vähän. Ei ihan pohjoisesta. Tiedän, mutta olisiko jotain Seinäjoelta? Niin jostakin sieltä huudelta. Mutta se ei kumminkaan puhu musta Seinäjoen murretta tai niinku Ei Pohjanmaan murretta. Puhuisiko se vähän? Tää pitää Mä oon farmia kattonut, niin mä yritän niin mäkin joo, sama. Joo. No mä heitän arvoin sen. Sehän käy tosi ahkerasti tansseissa. Amski. Yrittää ja se tiedetään jo molemmat, että se on paskapuhetta. Vai onko? On totta.
Vitsi. Joo, mä sanon. Sieltä tuli kyllä niin nopeita ne vastaukset, mutta voisiko olla kumminkin, että jos kysyt, onko sillä erikoisruokavalio, kumminkin ei se olisi kumminkin sitten varmaan joutunut vähän miettiä silleen, että olisi sillä varmaan jollain kumminkin erikoisruokavaliota häissä, niin joku ei syö jotain vehnää tai... Se oli gluteenittomilla oma. Joakin Se sanoi, että tiedettiin, joo laktoosittomat ja kaikki. tosi paljon oli gluteenittomia vieraita ja Ja, mutta meillä oli siis kaikki... suoraan, että onko justiin Sami yksi niistä vieraista? Tai Saija? Niin mä sanon, että B on totta. Siis se Matti Lykänen on totta. Okay. Niin. Joo. No, ihan ensimmäisenä Amskihan käy siis todella paljon lavataasseissa ja on käynyt myös Särkän lavalla. Itse en ole häntä ikävä kyllä koskaan siellä kohdannut. Okei. Ja olen käynyt paljon lavataasseissa nuorempana. Vaimoni käy nykypäivänäkin. Välillä yritän mukaan, ei suostu ottamaan. Ja otetaan pikku breikki tähän väliin. Joo. Ei kato mullakin on. Oho, kummatkin. Meni samoihin aikoihin. No sopivasti rykästetään. Pitää tarkistaa, että missä kohtaa. Eli mulle 1 piste, Jonille 1 piste. Joo. Niin se Ensimmäinen menee sitten joo. on, että mun vaimo on mua 20 vuotta vanhempi. Toinen on, mulla on vain 9 varvasta. Kolmas on, mä oon ollut huvipuistossa taikurina. Jaa, varvat esiin. Taas kengät pois. 9 varavasta. Onko ollut ihan syntymästä asti vai onko ollut joku tapaturma? Ala-asteelta asti. Alasteelta asti. Eli tapaturma. Joo. Tai joo, tapaturma. Joo. Tippui jotain varpaan päälle vai? Luokkakaveri hyppäsi luistimella silleen, meillä oli niinku naulakot, niin tulin siitä, silloin se oli vaihtanut luistimet päälle eikä ollut suojia ja se hyppäsi vaan varpaiden päälle. Et siinä oli useampi varvas, mikä niinku meni, mutta yhtä ei enää saatu, tai saatiin silleen, mutta se jäi semmoiseksi tyngäksi. Eli periaatteessa 9,5. Niin. Niin, Ja heti vaan. 20 vuotta ikäinen. joo, Joo. Minkä ikäisiä? Tai minkä ikäinen sä olit kun otit tämän? mä oon ollut 23 Okei. tai 20, no jotain siinä vähän päälle 20 Sitten se yksi oli se taikurina, taikurina, niin. Missä taikurina? Vaasalantiassa. Taikurina. Mitä temppuja sä teet? Mä tein semmosia, mä olin niinku terassitaikurina ja mä tein semmosia close-up-temppuja. Okei. Et mä menin pöydästä pöytään ja sitten kun asiakkaat odotti ruokaa ja sen aikaa tein niille temppuja ja vähän viihdytin, että aika. No Slate of Handia ja Mikä? Slate of Handia ja tämmöstä. Tiedän siis, tai tuttu termi, mutta en. Mä tein, mulla oli semmoisia erilaisia rutiineita, mutta spongepalloilla mä tein niinku yleensä sen pääsysteemiin. Ja Okei. sitten jos mä menin niinku viereiseen pöytään, niin en mä sitten vittinyt saman tien tehdä sit samaa temppua. Niin, Että jos siinä oli, että sitten saattoi, vaihteli silleen vähän siinä. Joo. Näitä korttitemppuja tehdä. Mulla oli yksi semmonen korttitemppu, mutta se oli aina vähän haastavaa sitten, kun ihmisillä oli tahmaset kädet, mä otin niitä kortteja sitten siinä, niin sitten oli vähän semmonen, niin, ja sitten kun mulla oli semmonen erikoispakka, millä mä tein, niin se oli semmonen, se ei olisi niinku likaseksi saanut tulla, niin sitten, Joo. mutta sitä mä aina teen silleen niinku välillä. Missä te olette tavannut vaimon kanssa? Huoltoasemalla. En sano ensimmäistä asiaa, mikä tulee mieleen. Millä huoltoasemalla? Sellillä. Vaasan selli. Joo. Mikähän se oli? Pitkän karuselli. Pahoja on taas. Nyt on pahoja, ja kun ei niinku saa oikein mitään irtikään. Juu. Minkä ikäinen sä olit, kun sun varvas meni? Mä oon ollut niinku tokalla, niin mä oon ollut silloin 8-vuotias. Kyllä, kyllä. Tää ei antanut mulla yhtään vitun mitään. Mutta mulla on arvaus. Mäkin heitän kyllä varvaukseen. Mutta vaikeet on kyllä perustelutkin, jos pitäisi sanoa. Anna sä ensimmäisenä. Kun kaikki on justi... Taikurihommakin on mahdollinen. Mutta justiin noi temput on kyllä niin... Mun mielestä vaaditaan kyllä justiin, jos menee töihin, niin ne temput aika näyttävät, niin mä sanon, että se on vale. Sitten B oli se luistin. Pitäisikö mun oikein heittää vaan, että on tapahtunut se, että luistin on osunut niin varpaaseen. Niin mä sanon, että B on totta. Mulla on täysin sama. Mä veikkaan, että B on ihan... Mulla on 9 varvasta. Joo. Ei, taikuri on totta. Okei. Joo. Ja vaimo sanoi, kun mä sille sanoin, että
Sä oot 20 vuotta. Miksi mun täällä on vanhempi? Se on mua siis 4 vuotta nuorempi. Et sä voi olla 20 vuotta nuorempi, että sä oot 3-vuotias, kun me ollaan tavattu. Joo, ja sitten toi varmasti en mä ihan vaan tuli hatusta. Joo, mä olin, siis on ollut tosi lyhyen aikaa, olin vaan niinku silleen, olin siellä yhtenä kesänä, kävin muutamia kertoja, mutta en sen enempää. Okay. Itse asiassa en edes muista montako kertaa mä kävin siellä, mutta mä siis joskus nuorempana silloin harrastelin taikatemppujen tekemistä, niin mä muutaman keikan tehnyt ja sitten siellä Vaaslandiassa mä olin hetken aikaa, että siinä on mun ura jäi sitten siihen. Että... Nyt jos mä otan tästä 1 pisteen ja mä saan 2 pistettä omasta ei, niin... Nämä on tämmöisiä kauhean traagisia nämä mun 3 vaihtoehtoa. No niin, sehän sopii teemaan. Ensimmäinen, että olin auton katolla silloin kun kaveri ajoi niin sen auton ojaan. Sitten toinen on, että on tippunut jäihin 30 asteen pakkasessa. Ja sitten autolla on vetänyt jäihin. Oliko sulla kun verta autolla jäihin, niin kerkesikö sä ulos sieltä ennen kuin sinne tuli kunnolla vettä sisään vai? Joo, heti pois. Se oli heti huomas, kun kaverin kanssa ajettiin ja näkyi kaukaa, että oi nyt on kyllä kohta. Ja sitten kaveri sanoi, että ota vähän vauhtia ja mennään siitä lävitteen. Ja sitten alkoi perää menee näin. Ja sitten ovet kummakin lähti pois. Mitä sä teet siellä auton katolla? Oli kotipileet ja sitten siinä sitten kaverilla oli peltoauto ja oli semmoinen pikku tie. Niin siinä ne sitten vähän hulluteltiin, että jos mä pidän normaalisti mahalteen ja näin kiinni. Ja No, normaalisti. Normaalisti. Jokaiset kotipileet. Niin, normaalisti siellä katolla ja sitten kaveri ajaa, mutta se oli onneksi lyhyt vauhti. Tässä on se syy, että miksi miesten keskikaupalla, mä olen, ootko kuullut koskaan, että joku nainen oli kotipileissä ja laittoi sun sinne katolle. Mutta onko myöskään koskaan kuullut, että hyvä tarina alkaa söinpä kerran salaattia? Sä tipuit jäihin 30 pakkasella. Joo. Missä sä tipuit jäihin? Mä tipuin Mietaan nuorisoseura, oli semmonen aika iso paikka, missä oli nuoriso ja sitten oli esiintyjä ja siellä sitten juhlittiin ja oli pakkanen, silloin se oli itsenäisyyspäivä, aattokaa oli, ei 6.5. päivä. Niin sitten etittiin kaljoille vähän paikkaa, että minne mettää laitetaan ja sitten oli semmonen pieni joki siinä ja se oli sillai, kun mä muistelin, mä ennenkin käynyt, niin menee joki kesäaikaa ja mä ajattelin joo, että mennään tosta, kun se oli kauhean lunta ja oli kauhean pakkas, että kyllä se kestää. Ja lähdettiin kavereitten kanssa ja pussit kädessä ja pupsis. Ja mikä vuosi oli? Tarkalleen en muista, mutta olisiko mä ollut 17, 16, en mä täysikäinen ollut. Mä olin kaverin kyydissä, menin sinne. Vuotta, no mikä se on sitten ollut, en mä muista yhtään vuotta, mutta kuitenkin 16-17-vuotias. Niin milloin se tapahtui, kun te joudutte autolla sinne jäihin? Aikaa mä en kyllä muista yhtään, mutta olin mä täysikäinen. Olisiko mä ollut 20 luokkaa alle? 18, 19, 20 luokkaa, en muista. Ota se auto sinne, mitä sille autolle sitten kävi? Se meni, mulla oli semmonen kuin Ladan 1500 punainen, niin Onko se viekin siihen? se on, ei se kyllä hilattiin pois, mutta muistaakseni me vietiin se sitten tonne ihan tuonne Pöyhälän sinne autojen pudistamaan, mikä se on sitten se. Buu. Mulla on aika vahva, mä 70% todennäköisyydellä tiedän mikä on totuus. Okei. Okay. Joo, mulla on kans melko vahva haisu. Perustuu siihen, että mä pystyn samastumaan, että niin voi käydä mullekin. Mutta mä heitän, että se A on totta. Se auton katolla. Niin. Katulla. Ja kun mä sanoisin, että se on kans totta, kun mä mietin se, jos ne oikeasti niin 17-vuotiaana olisi ollut niin hirveät pakkaset, niin eihän ne ulos vie piiloon kaljoja. Mutta Mut sit mä rupesin miettimään, koska ne on ollut nuoria ja pitää saada nopeasti kylmäksi juomat. Mutta 30 asteen pakkasella. Mä olin tulossa tähän, että 30 asteen pakkasella jäihin, mutta kun sä saat, että se on joki, niin siellä voi olla heikkoa jäätä. Ei kun lähinnä mä mietin siis sitä, että onko ne oikeasti, niin kuin, jos on 30 asteen pakkas, sulla on kalja kädessä, onko se täytyisi olla kylmä. Niin.
Ne on saanut piilottaa niitä jonnekin, mutta miksi ei ne olisi mikään niin kauaksi lähtenyt piilottaa noista Mä juodossa. vaihdan vielä mun vastauksen tässä kohtaa. Mä sanon, että se B on totta. Mä sanon, että se auton katolla on totta. B totta. Yes! Onneksi mainit. Niin. Joo, se oli nuorisoseura, niin kato ei päästy, kun oli omat juotavat niin sisälle, niin jonnekin Piti saada piiloon. niin, piiloon, niin siinä oli sitten jo se joki ja siis ja Koska Eikö se jäänyt vaatteet märkänä ja vaatteet märkänä ja sitten Kaljat sisälle juossa. joo, sinne äkkiä nuorisotalon sisälle. Eikö ne Pääsi kukaan muu sisään. huolissaan niistä kaljoista? Eikö ne jäänyt sinne? Ne jäi sitten sinne. ne taisi sinne jokeen. Se jäi sinne sitten, joo, se on totta. Ja Toi oli mä kiinnitin tasan yhteen asiaan huomiota tuossa, että 30 asteella tipuit jäihin ja kun sä itse sanoit, että jokeen, niin siinä kohtaa mulle tuli, että vittu, se muuten on. Sinä sen takia mä annoin siis A-vastauksen sen takia, kun mä katsoin, että läheksää ja B-saa, niin mä vaihdan sen vielä. Ei, mä olin siis Okei. alun perinkin mä olin Joo. sen A Oh. kannalla, kun mä ajattelin, että Se on asia, mikä voi tapahtua itsellekin. sitten kun mä ajattelin, että se autojuttu, niin se rupesi vähän takertelemaan siinä, että mitä sille autolle tehtiin sen jälkeen, niin sitten mä ajattelin, että joo, Joo. Se oli melkein sanomatta selvä bullshit. niin, osittain oli sillä, että A oli sitten se, niin se katolla. Joo. Meinasin, en mennyt ja kaveri veti ojaan. Se oli sitten se toi autolla jäi. niin osittain kans katsottiin kaverin kanssa, että siellä on läntti, vedettiin, mutta se oli niin rannasta, että pääsi pois. Vähän perään alkoi mennä ja sitten päästiin pois. Mulle piste Rikulle, piste ja Jonin Ollille. Noin. Sitten meikän viimeiset väittämät pienen teknisten tilanteiden takia, niin kuuluu näin. Olen joutunut poliisin pysäyttämäksi todella reilusta ylinopeudesta ja pääsin vain sanallisella varoituksella tilanteesta. Toinen. Olen alaikäisenä päässyt ambulanssikyydillä kotiin. Ilman mitään tapaturmaa, vaan ihan vaan saanut kyydin himoon. Ja kolmantena. Olen jäänyt poliisille kiinni alaikäisenä mopolla ajamisesta laittomalla mopolla yleisellä tiellä. mitä sä sanoit, että sä sait sen sakon? Ei tullut sakkoa. Ei mun tarvinnut oikeastaan sanoa yhtään mitään. Miksi ne? Pyysin anteeksi. Oliko se niinku ihan yleisellä tiellä? Oli jo. Paljon sä ajoit ylinopeutta? 60 alueella 80. Ja oliko tuttu ambulanssikuski? Ei. Entä poliisi? Oliko sulla kyydissä ketään muita siinä? Yksin oli. Mitäs, kun sä oot sillä mopolla, niin mitäs sitten tapahtui? Siitä soitettiin isäukko paikalle ja isäukolle tuli sitten pikku sakko. Mikä se niin syy siihen sakkoon oli? Mitä siinä luki? Muistatko? Mä muista. Paljonko se oli? Joku siinä oli siis se hinta oli alle 600 euroa. Ihan karvan alle 600 euroa, mutta se syy oli joku alaikäisenä laittoman ajoneuvon kuljettaminen yleisellä tiellä. Tyyli. Joku tämmönen. Ambulanssi, oot päässyt sillä kotiin ja... Joo. Mitäs... Mistä mihin? Kaverin kotipileistä kotiin. Semmoinen 15 kilometrin matka vähän ylittää. Miksi ne vei sut sitten kotia sieltä? Koska mä pyysin. Minkä? Sä olit 16? 16 kun sä olit? En mä sanonut mitään ikään. Ihan hyvä yritys. Olin alaikäinen. Missä nämä oli siis nämä kotipileet? Valkeakoski. Valkeakoski. Joo. Mun yhden sen aikaisen koulukaverin kotona. Hänellä oli käty. Ja ne ihan muuten vaan lähti viemään, niillä ei ollut se niiden asema siellä päin missään tai... Siis se oli mun käsittääkseni siis se oli Valkeakosken tai niin kuin Valkeakoskella oleva ambulanssi, mutta ei niin kuin ollut mitään ns. Tehtävää päällä. Niin. Mä itse asiassa näistä jo varmaan saan aika hyvin arvata. Mäkin Mä tiedän mietin yhden melko varman. En mä tiedä melko varman. No, ehkä tiedän. Kyllä mäkin ehkä tiedän, joo. Okei. No mä sanoisin, että se mopolla sakko ei pidä paikkaansa. 600 euroa, se kuulostaa aika isolta summalta. Ja sitten jos sun isä sai, niin miten se voi saada, eikö se olisi joku alaikäiselle mopon luovuttaminen tai joku muu vastaava? Mä en muista mikä se nimike oli siinä. Koska olin alaikäinen, niin ei paljon kiinnostanut. Mutta mä uskon, että 600 euroa niin iso. Kyllä sä muistaisit.
Mä muistan, mulla olisi vielä arpiakin siitä. Henkisiä arpia. Meillä on kato sen verran ikäeroa, että ei voinut enää. Mutta mä luulen, että se ei ole totta. Ja sitten mä vähän mietin sitä, jotenkin 20 kilometriä tunnissa on kyllä aika iso, niin kuin, että poliisit vaan päästään. Vähän yli. Mutta sitten taas toisaalta mä mietin, että ambulanssikuskit, miksi ne niin kuin, mä en usko, että ne lähtee kyllä viemään. Ja sitten noin pitkän matkaa. Ja sitten, kun mä sen ymmärrän, että jos ne menis vaikka asemalle ja matkan varrella olisi, niin ottaisi kyytiin. Ja sitten se ottaa kotipelistä kun juovuksissa olevan Niin. teinin sinne, niin sitten kun siellä on kumminkin kaikennäköisiä härväkkeitä, sitten jomman kumman nyt pitäisi melkein olla siellä koko ajan katsomassa, ei se härvää siellä mitään omiansa, niin mä uskon, että se poliisi pitää paikkansa se, että on sanonut poliisilta sakon anteeksi. Mä palottelen A ja C välillä. Se justiin vähän häiritsee kans se iso sakko, se 600. Kyllä mäkin sanon, että A on totta. Ei ollut. Ei ollut. Mikä? A oli melkein totta. Se oli näin lähellä, että mä en saanut puhuttua sitä sakkoa pois. 60 alueella 82 tutkaa ja siitä -3, niin se oli semmoinen 170 € sakkoa ja ambulanssikyydillä mä en ole päässyt kotiin jo. Ei Se- itse mä ajattelin, Se, että se se sakko oli iso. Okei. Se oli karvan vai se oli jotain 573 € tai jotain sitä luokkaa. Joo. Ja mä en ihan kirjaimellisesti en kuollaksenikaan muista mikä se nimike oli millä se saattoi olla just se laittoman ajoneuvon luovuttaminen alaikäisellekin. Niin se voi olla joku tommonen joku. Mun mielestä kaverilla on käynyt sama keissi, mutta toi sakko justiin häiritti, mutta on se sitten vaan niin iso. Joo, se oli melko iso sakko ja Okei. sanotaan, että sen sakon summan mä muistan kyllä melko tarkkaan. Mulla oli joskus kaverin kanssa, mentiin 2 päällä mopolla ja sitten poliisit tuli siihen, niin sitten kaveri hyppäsi äkkiä pois kyydistä ja mä lähdin pakoon ja poliista ja ihan niinku perässä kiinni. Sitten mä olin semmoisen koulun pihalla, loppu bensa, jotain sen tapahtui, että se ei enää niinku lähtenyt käyntiin ja sitten mä vaan niinku juoksin sen mopon kanssa siinä ja poliisit ajoi sinne varmaan niinku 100-200 metriä perässä ja sitten mä en enää jaksanut, niin vaan avasi ikkuna, että jaksanut pidemmälle. Ne oli kans, ne ei antanut sitä sakkoa. Ne musta hirveästi kyseli kaikkea ja sitten jossain vaiheessa kysyi, että onko sulla niinku siskoja tai sisaruksia? Sitten on mulla nyt sisko ja veli, niin sitten kai sä ymmärrät, että jos mä kirjoitan sakkoa, niin se on niinku niittenkin rahoista pois. Että koitan niinku muistaa, että enää niinku vetäisi. Yes. Tää meni hyvin. Viimeiset merkkaukset ja julkistetaan voittaja. Meillä on voittaja. Lähdetään julkistaan ensin pelissä heikoiten menestynyt pelaaja Riku 2 pistettä. Seuraavaksi, seuraavaksi tullut Joni 6 pistettä. Ai mä en ollut Okei. voittaja. Ja voittaja olen minä 7 pisteellä. Joo, tiukka oli. Tää tarkistetaan vielä editointi. Mikäli olen väärässä, se näkyy tässä grafiikassa. Erittäin paljon hei kiitoksia, mikäli katsoit videon tänne loppuun asti. Näitä on aina mukava tehdä ja jätä ihmeessä kommenttia tonne alapuolelle, että millaista videoa me tehtäisiin seuraavaksi. Ja ensi kerralla pidetään huoli, että meillä on vähän enemmän akkuja ja muuta mukana, niin ei tule tämmöisiä pikkutilanteita päälle. Ja mikäli tykkäät tämän tyyppisestä kontsasta, niin pistä ihmeessä kanavaa tilaukseen. Näitä on kiva tehdä teille ja näitä on kiva tehdä myös meille. Nähdään tulevissa videoissa. Seuraava video. Moro! Moi!